Jos sinä et kohta opettele käyttäytymään ihmisiksi, niin minä... Niin mitä? Mitä? Lähetät kirjeen vanhemmille. Ootas. Ai niin, äiti on kuollut ja isäkin karkas just mielisairaalasta. Tai katkaiset tuen sosiaalihuollosta. Emme olla niitä rahoja ennenkään nähty. Vai ajattelit sä lyödä mua? Mä oon saanut koko ikäni turpaa. Olikohan sulla vielä jotain muita konsteja jäljellä?